Joo, tässä taas. Hieman katselin otsikkoa siinä, miten opetusministeri Li Andersson sanoo, että kiinnostavia aineita pitäisi saada opiskella ja miten, että matematiikka on liian suuri painoarvo jossain määrin. No, itse asiassa maaseudun tulevaisuudessa puhukaa yleisesti, että se korkeakoulujen pisteytystyökalu, että se jollain tavalla vähän ongelmallinen, että jotkut oppiaineet saa suuremman painoarvon kuin toiset ja luo turhan paineita opiskelijan korkeakouluun haettaessa. Että tosin nyt se kai vähän tässä tarkennuttu, että ainakin verkkouutisissa sen verran, että ei näe kaikkien, että kaikkien oppiaineiden tulisi olla tasa-arvoisia oppilasvalinnassa. Ainakin hän myöntää sen. Niin kuin, että tässä vaiheessa se on ihan kiva tietää. Mua on kiinnostavaa, mikä hänen kantansa olisi niin kuin epävirallisesti tähän pakkoruotsin suhteen, että jos opiskelijat saisi opiskella, mitä ne katsoo itse kiinnostaviksi ja tärkeiksi, mutta jotkut on nähtävästi pakolla tehty, ja johtuu tietysti, ketkä puolueet on kulloinkin vallassa nähtävästi. Joo, mutta sinänsä mä oon vähän mietityttää tämä nyt juttu. Ehkä tämä on se tyypillinen vasemmiston näkemys siinä, että kaikki on samanarvoisia. Tosin hänkin joutuu myöntämään, että ehkä ei oppiaineissa kaikilla on niin suurta merkitystä. Koska oikeastihan mitä taitoja yritykset, yksityiset yritykset ja tuleva työelämä, jota tulevaisuudessa on, jos ei enemmän robotiikkaa ja muuta, koodausta ja muutahan sanotaan suositeltavasti. Saa nähdä, kuinka kauan sekin hypetys kestää. Tietokoneethan oppii nykyään jo koodaamaan, että ainoastaan ne huiput pärjää tässä vaiheessa. Se alhaisen osaamisen ja nykyään keskiosaamisenkin tilanne alkaa käydä vaikeaksi. Mutta ehkä niin kuin sanotaan, varmaan tietää kaikki opetushallinto, koulutus, koulu ja kaikki muut vastaavat, mitä taitoja oikeasti tulevaisuudessa tarvitaan. Niin eihän tämä mene millään tavalla pieleen tässä vaiheessa. Joo, mutta näyttävästi sinne jotenkin tämän opetuksesta, että matematiikka tuntuu jossain hampasta. En tiedä, onko tässä se, että jotkut pärjää vaan matematiikassa paremmin kuin toiset. Se on kai, koska matematiikkahan on, mitä käytetään tieteessä ja tutkimuksessa hyvin paljon. Eikö Suomen pitäisi nimenomaan olla se tieteen ja tutkimuksen huippumaa, johon menee. Ja nyt se niin kuin leikkaisi tätä merkittävää matematiikka, fysiikka ja kaikki muu, jotka on niin kuin kohtalaisen tärkeitä tulevaisuuden saa oleville teknisillä huippualueilla. Mä en tiedä, tämä lähettää vähän ristiriitaisia viestejä, mitä hallituksen tarkoitus on oikein tehdä ja muuta. Mutta toisaalta, mitä sä odotit, hallitukset vaihtuu ja muuta vastaavaa, jokainen puolue pyrkii oman näkemyksensä Suomeen ja sitten sitä hommasta tulee sellainen sotku, että tulevaisuudessa pitkien aikavälin suunnitelmat tulee vähän ongelmalliseksi. Joo, eikä varsinkaan opiskelijoille. Niiden pitäisi kuitenkin tietää tässä vaiheessa, että mitkä alat on ne tulevaisuudessa, jotka vetää. Hitsi. Niitä ei ole kukaan ammattilaisellakin tuntuu olevan ongelmia sanoa niitä, mitkä ne on. Tai tulee ihan vastakkaisia näkemyksiä koko ajan. Joo. Mä edelleen odottelen, että mitä hemmetin ne tulevaisuuden työt on, jotka sanotaan korvaavan näitä menetettyjä työtä, jotka menee automaatiolle ja tietokoneelle ja tekoälylle yleensä. Se olisi ihan kiva tietää. No, vaikka ne on niitä, niin kuin Ari Ojaa pelkää, että niitä tulevaisuuden paskatyöpaikkoja palveluammatille. Hei, palveluammatitkin alkaa jossain määrin muuttua jo automaatioksi osa. Mutta toisaalta niissä alkaa, kun työttömyys kasvaa, niin enemmän kilpailua jos niistä palvelutyöpaikoista. Ja kun on työvoiman ylitarjonta, niin palkat alenee. Tämä on vapaan markkinan juttu. Tietysti jollain tavalla sä voit yrittää palkkatukia ja muita tehdä, mutta mistä sä verotat sen? Ja nyt ollaan verotus on melkein tapissa Suomessa, ja jos sitä kohottaa lisää, niin voi tulla ongelmia pitkässä juoksussa siinä, että kaikki karkaa ja niin poispäin. Ne yritykset tupeat. Sen takia se kai hallitus yrittää estää niiden lähdön. Kauhan siinäkin menee. No ehkä ne hallituskauden ajan ne yritykset kestää ja toivoo, että hallitus vaihtuu ja tekisi järkevämpää politiikkaa. Siihen asti ne toivoo kituuttavansa. Pelaa. Joo, mutta sillähän Suomikin toimii. Mutta kumminkin. Siis matematiikka ei olisi tärkeä aihe, ihan miten haluat nähdä. Samoin, että kaikkien pitäisi valita mukavia aineita opiskelijoita, joita käydä, jotka olisivat kiinnostavia ja niin poispäin. No, ainakin liiannus on vähän peräänty siinä, että kaikki aiheet ei ole sellaisia. Joku sanoi, että pitäisi rakentaa sellainen nelikenttä opiskelijoille. Okei, kiinnostavat aiheet ja ei kiinnostavat aiheet. Ja sitten sellaiset, jotka on tärkeitä tulevaisuuden työelämässä ja sitten ei ole tärkeää. Jos sattuu sellainen, että kiinnostavat ja tärkeät tulevaisuuden työelämässä, otan ne.
Ja sitten ehkä tärkeät ja ehkä ei kiinnostavat, mutta työelämässä tärkeät, niin kannattaa niitä valita. Ja ne, jotka ei ole kiinnostavia eikä ole tärkeitä tulevaisuudessa, niin hylkää saman tien. Kannattaa olla, jos eikä mielenkiinnon vuoksi, jos haluat jotain, että sellaiset, jotka kiinnostaa, mutta ei ole tärkeitä tulevaisuuden työelämässä, kannattaa valita niistä vaan ehkä muutama huvikseen tai muuta vastaavaa. Mutta niin kuin sanoin, miten tietää, jos asiantuntijallekin on ongelmia, arvioida, mitkä on ne taidot, joita työelämässä on tärkeä. Eli terveistä on tietyllä tavalla huipuille sanottu, niin kuin sanoin, ja yritystä siinä, että kannattaa sitä matematiikkaa ja muuta ajaa, koska siinä on tulevaisuudessa, jos tarvii sitä huippuosaamista, huipputaitoja ja muita, mitä pitäisi Suomeenkin kuulemma houkutella ja niin poispäin. Saa nähdä, mitä siinäkin käy. Eli tämä olisi niin kuin merkittäviä on. Ja samoin, jos hallitusohjelma oikeasti, niin kuin, eikä tämä siinä kauhistu sitä, että niin, jos mä sanoin, että pitäisi opiskella niitä, mitä haluaa, tämä ruotsinkielen juttu alkaa tulla vähän ongelmalliseksi tässä vaiheessa. Eli kai se vähän sooloili liikaa tässä hallitusohjelman sisällä, niin sai pienen muistutuksen siitä. Saa nähdä, minkälainen sotku tästäkin tulee. Mutta en nyt oikeasti luota siihen, että hallitus muka tämän osaisi sanoa, kun koulutus ja muka vastaava. Pitäisi ehkä kannattaisi kysyä yritykseltä vähän enemmän, mitä taitoja ehkä te tarvitsette, mitä oppilaiden pitäisi opiskella, jos nekään tietää tässä vaiheessa. Mutta tämä, että sitä ei haluta sanoa. Kato, on paljon mukavampaa sanoa niitä opiskelijoille ja muille, jotka äänestää sitten toivon mukaan, että valitkaa ihan mukava aihe siinä, mikä pitäisi itse kiinnostava. Sillä pärjää tulevaisuuden työelämässä varmasti. Joo. Lukeeko vaikka Harry Potter? Mä oon kuullut, että Britanniassa on sellaisia Harry Potter-opiskelujuttuja, että sillä on hyvä suuri merkitys ja muuta vastaavaa. Joo, niin siitä on varmaan apua, ainakin siihen asti, kunnes tulee uusi franchise, joka kiinnostaa enemmän. Joo, eli tämäkin on varmaan tosi hyvä ajatus jossain vaiheessa. No, ainakin omassa kuplassaan varmasti. Tässä kaikki. Jatkoja.